Tämä se on varsin mielenkiintoinen ilmiö. Siellä on ollut pitkän aikaa 30-35 hätnäppiä tuolla kompostissa. Ja tosiaan mulla olisi aika paljon laittanut kallaa, mikä ei ole mennyt syötäväksi. Ja sitten samoin niin kuin perkkuun jätteet. Ja se tuli täyteen. Ja olikohan eilen illalla vai toissa iltana. Tyhjentelin sitä, kun tuossa biolanissa on tuommoinen kätevä. Sen saa tuolta alapuolelta tyhjennettyä. Siis nyt on kysymys tämmöisestä laitteesta. Tyhjentelin sitä, että siinä ei ollut puolet ehkä jäljellä semmoista puolivalmista tuota alhaalta. Ja nyt sitten tosiaan lämpötila on tuolla yli 60. Mielenkiintoinen laitos. Kaiken kaikkiaan. Ja nyt tämä kissakin tykkää tulla lähistölle. Ja kovaa huutamaan. Juupa se juu. Perukkapensat kukkivat, näin ei kuki, mutta siis ne on tehnyt lehen. On todennut jotakin pientä kukkaakin. Tulossa vaan kun tuo kukka, kun mä en vielä osais oikeaan paikkaan tarkentaa tämä minun laitos. Tarkentaa tuonne taustalle. Ottaisiko ei tuo jota mitään? No, siinä nyt on kuitenkin tuollaisia alaikuja. Täällä on papua ja porkkana. Osa noista pavuista ilmeisesti otti itsensä, kun minä siirsin tuolta sisältä ulos. Ne on tietysti kuolleita mahdollisesti. Ja kisumirri seuraa perässä. Joo. Tuokin on vissin herukka. Se on edellistä asukkaiden tänne jättämä. Tai se löytyy, tässä on semmoinen helvetin monen läjää kaikkia. Heinää ja paskaa ja kaikkea. Se löytyy sieltä alta ja saanut nähdä, mikä tuo herukalta se vaikuttaa. Ja sitten tämä keväämmällä aina yksi ensimmäisten joukossa, niin rabarberihän se kasvaa. Tämmöttis. Ja kisä. Antaisikohan tämä liittää? Antaa selvästikin. Tästä on tullut ihan tämmönen pihakissa. Se jostakin tuli, en tiedä mistä, mutta siitä on tullut meidän oma henkilökohtainen hiiren tappaja tai myyrän tappaja. Eipä siinäkään sen kummempaa.